Tässä on aikamatkaamo, eli tämä on myös tuo nojatuoli, lukutuoli ja sohva. Ja. Imurit ja Tööni tulivat tähän elokuvallisista syistä, koska tarina vaati sitä, että se loisi efektin, että ihminen on saanut sähkösokin. Sen takia täällä on nämä käsisuikkut, että aikamatkustajalle annetaan sähköistu ja synkronoidaan aivosähkö ionosfäärin sähkötaajuuteen. Mutta se on täysin turvallinen. Mm-hmm.